Heipä hei vaan katsojat. Tänään me Jonnan kanssa pelataan seuraavaa pätkää täältä Kupesta, Kupe Escapesta. Mikäs nyt olisi vuorossa? Miten tehdään? Painappa play next chapter. The lake. The lake. Nyt olisi järvi kyseessä. Rusty Lake lukee tuossa. Anteeksi katsojat, hieman haukotteli. Ei liity. Mitä se kerkisi sanomaan ennen kuin minä... Sä olet löytänyt hylätyn mökin jostain. Okei. Mulle tuli vahingossa haukotus. Mä nukuin tänään kuule, mitähän se oli jopa 12:30 tai en muista tarkasti. Ikinä mä niin myöhään herään. Ja silti haukotti. No niin. Olen saanut siellä tällaisen ongen. Kyllä. Molemmat kaapit näyttävät olevan lukossa. Täällä on leikkuulauta ja veitsi. Kun mä katsoin tätä, niin oliko tuolla allaalla joku? Mikä tämä on? Simpukka? Simpukka, eli suomeksi sanottuna siima siihen sun onkeen. Aivan, aivan. Selvä. Katsotaan, onko lamppu päällä täällä. Mato. Mato. Oliko se katossa? Se oli katossa. Aivan. Siellä näkyy jotain siellä päällä. Onko siellä paperia? Kyllä. Okei. Paperissa on suurennuslasi. The past is never dead. It's not even past. Mm-hmm. Eli meidän pitää nyt, siinä on silmä, siinä on pizzapala, siinä on omena, siinä on diamantto ja siinä on tommonen torvi tuota simpukka. Kyllä. Tuleekohan tässä 5 osiota sitten mahdollisesti, ei tiedä. Kaapissa on lukko ja siellä ylhäällä on joku. Tuolla on joku koukku siihen. Mä lähden nyt varmaan kalalle. Sorkkarauta. Pitääkö mun jollain... on. Että mä aukasen jonkun sorkkaraualla vai? Kato, siellä on... Eikö tää ole semmonen, mihin laitetaan... Vaanko mä ihan kuule tuon tuohon? Sehän on auki toi ovi. Heti tuo, mutta pitäisikö siihen kuitenkin saada se siimakin tuohon? Noi. Ja sitten pannaan koukku. Koukku. Ja sitten pannaan mato. Noi. Ai että. Ai miten hienosti pani madon tuosta noin poikkipäin. Ja sitten mun varmaan pitäisi tätä heilauttaa. Ja noihan, kato miten kätevästi. Sitten no mä rupean... Niin. Sitten mä rupean... Katkarapu. Mähän sain sen saman näköisen kuin edellisessä jaksossa. Kyllä. Olisikohan jotain mahdollista täällä huoneessa tehdä muuta? Siellä oli mun mielestä tää leikkuulauta. Mä laitan katkaravun tuohon ja sit mä... Avain löyty. Missä sä näet? Hei, se tuli... Missä? Sieltä tuli. Yhtäkkiä tuli. Okei. Sä niin nopeasti silppusit sen, että okei. Sä et huomaa. Olisiko se kato, ensin... tuolla on tuo seinällä näkyy tuommoinen ylösalainen L. Haluatko yrittää iskeä veitsen siihen? Okei. Okei. En halunnut vissiin. Mutta se mitä, että mä haluan avaimella koittaa ensimmäistä kaappia. Hetkinen, sulla oli myös se... Kerro. Sorkkarauta. Se on siellä sun inventorissa toisella sivulla. Tuolla on alhaalla tuommoinen valkoinen nuoli. Ai on mulla enemmän tavaraa, niinkö? Oho. Okei, iskeä se sorkkarauta siihen laudan kohdalle. Hei, totta, sieltä tuli toiseen paikkaan avain. Ei ole okay, sinne siihen paikkaa. Eli meillä on täällä jossain muuallakin semmonen. Se on tuonne noi. Aukesko? Mikä tämä on? Home. Haluanko mä nyt hometta sitten? Mä luulen, että sun pitää mennä uudestaan kalastamaan näillä eri asioilla. Hei, siellä on kas lauta. Missä on lauta? Alalla. Niin onkin. Sorkkis. Sorkkis esiin. Silmäpallo Silmä. Tietysti siellä on jemmattu. Silmä oli yksi niistä sun asioista siinä paperissa. Niin olikin. Mä menen nyt ongelle. No. Mä ongen tuota. Koitellaan laittaa tommonen katkaravun puolikas tuohon.
Katsotaan, mitä tapahtuu. Ai, melko kriipi! Aivan. Deadmanin kirstu. Tykkää siitä, että ennen kuin mähin sanomaan, niin sua ei ole pukko kädessä. No, mitä mä sieltä sain sitten? Omenan. Omena oli tyypin sisällä. Minkä mä omenaa käytän nyt? Se oli kanssa yksi niistä piirroksessa olevista. Niin asioista. Joo, nyt mä yritän muistaa, mitkä ne ole. En mä nyt enää muista. Missä se viirros on? Onko se täällä vielä olemassa? Tossa. Se on siinä se sun... Silmämuna, omena, meiltä puuttuu vielä tavaraa. Mm-hmm. Okei, koitetaan moldi. Toi mua vähän ihmetyttää. Laitetaan toi tonne ja taas mennään ongelle. Se kyllä niin hienosti aina tuota irtoaa. Mennäänpäs silippuamaan tuota kalaa. Mitäs siitä tulee? Kala tohon noin ja noniin. Paloiksi. Mikä sä oot? Mikä tämä nyt on? Aivan. Oletettavasti ei toivottava asia. Hmm. Onkohan näin? Onko magneetilla mitään apua? Ei. Mennäänpäs kauemmaksi siitä pöydästä. Kasvoko puu? Mitäs ne valkoiset osiot siellä on? Toistaiseksi ei nyt mitään. Pannaanko hometta sinne? Tai puukkoa. Okei. Okay. Ei toistaiseksi nyt mitään. Ehkä sillä on selvä. Joku merkitys myöhemmin tässä. Kasvuko se sun puu tarpeeksi isoksi jo, että niin kun... Pystytkö sä vielä klikkaamaan sitä silmaa? Okei, on se varmaan tarpeeksi iso. Okei. Selvä. Mennään kalalle. Joo. Ei, sulla on mitään. Ei mitään syö. No. Mitään. Eihän mä nyt hometta voi siihen laittaa. Voiko? Näköjään voit. Kato, terve. Sä tulit mun luo. Nyt mulla on toi. Milläs mä nyt voisin kalastaa, että mä saisin lisää? Mitä olisi magneetti? Magneettikalastusta. Sehän olisi sitä kivaa justi. Noin. Sitten. Tämp. Avain. No niin, mennään avaamaan heti saman tien. Meni jo. Menikö mä nyt Oliko se tää alempi vai? Taisi olla. Tappa se avain. Mikä sä oot? Kolikko. Koini. Ei se ollutkaan pizza, se oli kolikko. Voi vähän huvittunut että. Ollut tässä. No niin, mutta nyt mulla olisi sitten 1, 2, 3, 4. Mikä multa puuttuu? Timantti. Diamanttos. Pitäis vielä kalastaa. Mitäs mä nyt teen sitten? Pystytkö sä se ikkuna vääntää sorkkaraudalla auki tai jotain? Tää on jotenkin niin ankeana maisema, kun tässä ei ole mitään tekemistä mukamassa. Ei. Eihän missään ole muita lautoja, mitkä olisi irti. Ei. Ei. Missä se tuoli on? Kato, jäpä on ikkunassa. Terve tyyppi! Sainko mä siitä mustan tähden? Toi musta tähti aina merkkaa jotain. Eihän sun inventoriin tullut mitään. Ei. Katsoppa nyt taas ympärille, tapahtuuko jotain. Ei. Ja
Eihän se puulle ole mitään siitä lähikuvasta tapahtunut. Kala on jäänyt niitä alle sinne. Voitko sä veitsettää sitä? Entä jos mennään katsoa niitä puun lehtiä? Onko jotain, mitä sä voit tälle tehdä jollain asialla? Sorkkaraudalla tai... Mutta mulla on on sillä vielä. No silmäkohdat niin kuin tuntuu oudolta. Laita omena sinne. Hei! Pitääks tähän sun laittaa ne paperin muuten? Ai! Niin kuin... Nämähän ne onki! Katoppa nyt! Diamantta puuttuu, mutta laitetaanpas omppu tuonne. Omppu, simpukka, pizza, silmä. Kyllä. Onko omppu tonne? Kyllä. Ja simpukka tonne. Pizza tohon. Mikä puuttuu? Muna. Olikohan se ihan tämä järjestys? Näin. Ja sitten diamantta puuttuu tuo. Katoppas uudestaan sitä sulla. Oli se näin, mä muistin väärinpäin. Toi. Diamantta puuttuu vielä. Voidaanko me laittaa veitsi pois? No niin, syötiks sinne? Tai sorkkarauta? Ei. Niin kuin kalastamiseen. Niin! No niin, tietenkin. Noin. Laitetaan veitsi. Anto sen pois. Voiko mä kalastaa uudestaan tuolla metallilla? Vai ei? Kokeile laittaa uudestaan veitsi siihen, koska... No niin, ei. Voit sä yrittää? Kato, mikä aivan tämä on. What is that? Chest. Aha! Tiedetään. Mirror. Eli tässä on nyt peilikuva juttu joku. Kyllä. Vitonen. Sakset. Miten tämä ei katsotaan? Eikö? Siinä on numeroita. Mikä numero? Peilikuva numeroita. 99. Niinkö? 66. 6. Laitetaan tänne 6. Siinä on laskutoimitus. Ai, hetkinen. Mitä tämä nyt tarkoittaa? 6 kertaa. Mikä? 3. Siinä on jälleen peilikuvana joku numero. 2 vai? Kyllä. Ai jaa, siis tolla lailla toistensa kanssa. 6 kertaa 2, 3, 7. Kyllä. Minähän sen ihan noin vaan lasken, mutta ihan päästäsi. Rupesin nyt tässä, mulla on muuten täältä häipynyt se laskin tästä puhelimen etusivulta, niin mä en ikinä taho sitä löytää. 6 kertaa 2, 3, 7, hirveän vaikea laskutoimitus totta kai. No sitten mun pitää täältä etsiä, mikä on 1:n näköinen. Tämä. Ja sitten mä laitan... Nyt mä unohdin jo, mikä se oli se laskutoimitus. Oi hyvä ihme. 1422. Joo. 4. Ei, näin. Tästähän ei olisi tullut 3 vuodessa mitään mulle kerta kaikkiaan. Sä et vielä avannut sitä asiaa. Jätinkö sen sinne holtittomasti? Se on sulla sun inventorissa. Ai, Marta, mihin sen... Missä se on? Tuollako? No se on se diamantto. Nythän me päästään täältä pois. Oota, missä se on se kuva? Tänne. Diamantto menee tonne. Hei.
Mitähän mun pitää tästä nyt ymmärtää? Hyvä kysymys. Katoppa muualle. Tapahtunut asioita. Yö. Pimeää. Saatko sä katsottua sitä ikkunaa siitä? Aivan. Okei. Okay. Aivan mörkö siellä. Terve! Meinaatko tulla? Ota meitsi! Ei! Hävisinkö mä sen? Sä voitit sen. Pari juttua meillä jäi taas tekemättä. Tämähän oli nopea. Eli mitähän näistä jäi tekemättä? Mitähän nuo tarkoittaa? Hyvä kysymys. No ei mitään. Tämähän oli tämmönen tarina. Niin. Heipä hei vaan kaikki katso. Tää on niinku sillä, että mä en vielä hoksaa milloin tää loppuu. Vaikka tossa lukee congratulationsi. Niin mä en hoksaa sitä, että kun se on niin jotenkin samannäköinen. Mut kiitos kaikille katsojille ja kiitos Jonnalle. Nyt tää on kyllä niin jännä, että pitäis päästä eteenpäin vaan. Mutta katsotaan seuraavalla kerralla. Heipä hei! Kyllä. Hei hei!